meidänkin SM-pisteitä, mitä niille vaan käy. Siellä on vääntö kova Paasikiven ja Heikkilän välillä. Elikkä violetti auto ja keltavalkoinen auto tällä hetkellä sijoilla 2 ja 4 taistelevat aika tiukkaa siinä mestaruudesta. Marko Laitinen vielä letkaa. Ja täällä on yksinkertaisuudessaan niin, että siellä tulee Pekka ja Marko. Marko johtaa Pekka kakkosuuden. Paasikin on tullut puolustajan, joka nyt alkaa sitten mestaruustaistelu. Vielä on kyllä aikaa siihen ja paljon, nimittäin 29 minuuttia reilusti aikaa tehdä virheitä tai onnistuja ja tehdä kaikki temput kerralla. Laitinen, Heikkilä, Paasikivi, Paini on perä, siinä on järjestys, Korhonen tulee sieltä, silloin on hiukan slippaa, mutta Mustamäki seuraa perässä, katsoo, että enpä vedäkään samaa kurvia tuohon. Nyt on jotain häikkää kyllä Korhosella, kun ei perä ollut pysyä ollenkaan oikeisessa. Onko niin liukasta jo? Köyhäntalon porsolat mennään tällä hetkellä vielä. Haetaan niitä paikkoja, haetaan sitä attackiasetelmaa. Kaikki ovat samalla kierroksella ja eroa on. 4 ensimmäistä autoa 4 sekunnin sisällä, 5. auto on 10 sekunnin päässä ja 6. auto on 10 sekunnin päässä. Eli olen sanonut, että mitä vaan voi tapahtua vielä. 1,5 tuntia ajetaan. Nyt on sillan vieressä ja Mustamäki nappas sinne itsensä kiinni. Sieltä tullaan. Mainio perä seuraa Paasikiviä tiiviinä. Paasikivi vielä leffaa Heikkilä kaksi. Paasikivi kolmantena Mainio perä. Nyt on tapahtunut Paasikivi. Ai. Pari tanssii parhaat virheet. And the running order is 1. Ilkeä tapahtuma. Etukillari tarrastaa takaisin Pekin, mutta tilanne ei muuttunut mihinkään. Homma jatkuu. Homma jatkuu. Paasikivi ja Vainioperä taistelee. Paasikivellä on mestaruus katkolla, että onko siitä mestaruudesta ottajasti. Vai onko se niin, että Pekka Heikkilä saa tänä vuonna ottaa tuupin mestaruuden. Lasketaan niitä pisteitä tämän erään jälkeen. Pasi tunnetaan, että hän on höylännyt ajolinjat ratapuolella kondikseen. 70 millimilliltä haettu oikea ajolinja. Nyt ollaan taas tullut takaisin tänne Pensacrossin puolelle tuuppiautolla. Lainavehkeillä, lainavaatteissa. Homma on mukavaa, kotiaset on kunnossa ja sponsori on löytynyt. Se on selkeästi täällä kohtaa Suomesta ERS tuli. Marko Laitinen tänään ajoi omaa luokkaansa ollut kyllä tässä tuuttiluokassa. Täällisellä tasaisella työskentelyllä saavuttanut sen oman harmonisen ajolinjan, jolla saavutetaan. Näin jos sinulaan, niin siellä on hyvä. Pekka tulee. Vainioperä kolmonen, okei, täällä on tapahtunut, siis siellä on taistunut pari, Vainioperä Paasikivi. Ja Mikko Korhonen aivan siellä Paasikiven kannassa nelosluulusta taistelemassa alle sekunnin erolla. Heikkilä Pekka ääni toi 7,5 sekuntia Marko Laitista, mutta aikaa on vielä 26 minuuttia. Siinä voi tapahtua mitä vaan. Joku ääni 100 000 euroa pätkäkissä. Ja samalla jatkoa menee Laitinen. On noin 7,5 sekuntia 8 sekunnin päässä Heikkilästä. And the running order is 1. Rata on haastava tällä hetkellä, koska se on todella liukas. Aiheuttaa harmaita hiuksia. Aiheuttaa niitä harmaita hiuksia, joita ei aina haluaisi olla. Mutta se on kaikille sama. Yhtä liukas. Nyt on Korhonen ja Paasikivi kiinni toisissa. Mikä siinä tapahtui? Oliko jotain tapahtumaan? Älkää tapelkoppaa kauheasti. Kaksi elkkoja, kun menee naimisiin. Mitä siitä tulee? Siitä tulee nelivetoelkkoni. Paasikivi ja Korhonen taistelivat viikolla, että oi, nyt on kyllä niin, että Paasikivi ei kulmaa. Nyt tapahtui Paasikivelle jotain, mitä tapahtui? Häiriö jossain. Nousiko Korhonen nyt sitten Paasikiven edelläkässä kalassa rytäkässä? Paasikivi tuli kovaa kurviin, jäi kiinni mollata tuohon kanttoriin ja sen jälkeen Korhonen antoi pikku pusun, että päästiin irti. Siinä oli pari tanssin jälkeen.
Laitinen on ottanut kiinni sitten Paasikiveä jo sen verran, että kohta tulee iso kohdalla, mistä Laitinen on takaa. Mikä on tämänhetkinen tilanne? Tämänhetkinen tilanne on se, että Pekka Heikkilä on kiristänyt 7 sekunnin päässä Marko Laitisesta, eli Pekka on kiristänyt juuri tahtia. Vainion perä on 18 sekuntia jäädellä. Sitten on Korhonen ja Paasikivi, jotka ovat aivan parin sekunnin sisällä toisistaan. Tiukkaa kisailua vielä pitkä vasta. Nyt Paasikivellä on jotain. Ei ole antanut hienosti Markolle tilaa, kyllä aivan näin kävi oikein. Reilun pelin hengen mukaisesti. Joku meistä on aina nopeampi, yleensä se on ollut. Toinen on vuonna. Ai lisäksi hiukan kippaamaan tuosta, mutta se oli vaan hiukan. Sen verran tuossa Antille tietoa, että siinä on Korhonen takana, eli Korhonen tulee nopeeta kovaa sieltä nyt. Silloin kisafiilis päällä. Sama Laitinen tulee kohta siihen kantaa kiinni ja sitten tulee Paasikivi. Äijä tulee vasemmalta oikealta, ylhäältä alhaalta ja joka suunnassa tulee äijää. Liukas on, todella liukas. 3 sentin rautapiikällä voisi päästä vähän kovempaa, mutta se on sitten eri juttu se. Se on talvella ajettava juttu. Korhonen paino pitkään, tulee vaikea hienosti. Sisältä pääsi ohi hienosti noin. Mistä menee Heikkilä? Heikkilä on ottanut kiinni. Mitä on ero tällä hetkellä? Nyt on Heikkilä ottanut kaikissa kiinni. 6,5 sekuntia ero. Pitää varmaan paino väistelijä voittopaikasta. Vainion perä on kansottanut kiinni, eli 16-17 sekuntia tällä hetkellä Vainion perä on kärkeä perässä. Ja aikaa on vielä 23 minuuttia. Ai nyt on Korhonen teki pikku spinnin, pääsikö niin, että Paasikin pääsi ohi, että kyllä. Näin se vaan napsahti. Yksi pieni spinni ja sitten mennään. Sitten mennään. Näin päästi Pekka ohi, että hienosti siihen. Silta, siellä on nyt se ollut poikittain ollut se Vainion perä. Kyllä, Vainion perä kävi spinni, mutta homma jatkuu, kun Murala Petri auttoi reissuun uudestaan. Vainion perä menee tuossa tuomeen ja Vainion, tuossa menee Heikkilä, Korhonen, Paasikivi. Elikkä nyt on tilanne niinkin kutkuttava jännittävä, että siellä tulee Heikkilä, koska Paasikiven, Paasikiven kantaan. Ja 6,3 on edellisellä kerroksella ero. Mitä se tällä kertaa on Marko ja Pekan välillä? 7,7. Pieni hidasti tuhansi Korhonen, mutta se on vain pieni. Korhonen ampuu sen perään. Jahtaa Paasikiven päärahkaa. Mestaruus on tänään jaolla. Tässä luokassa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sitä jatkuu. Loppuun saakka taistelee. Olen nähnyt sen, kun johtopaikalta on pudonnut auto kyylistä pois. Olen nähnyt sen, että 8 auto lähtenyt liikenteeseen ja 2 vain on tullut maaliin. Kaikki on mahdollista. Tekninen murhe, se on se ikuinen itkuhuuri, mikä tulee jossain kohtaa kaikille jo vastaan, jossain kohtaa harrastaessa moottorurheilua. Ja väsyminen, se on se suuri painoarvo tässä liukkaan raamussa. Täytyy olla hereillä koko ajan. Nyt on Korhonen tuolla keskialueella vähän pyörisimässä. Nyt Heikkilä tulee ohi, että Paasikin päästi hienosti ohi, että kiitos. Laitisen Markolla kulkee vehkeet tällä hetkellä omaa tahtia aivan sinne pehmeällä kädellä mennä. Pekka vastaa. Vanha mestari Pekka Heikkilä tulee niin paljon kuin ranteista lähtee. Välillä otetaan attackia, välillä otetaan vaan rauhallisemmin, että levitetään vasenta ja oikeita rannetta. Se on tärkeetä. Lepääminen on kaiken ajan oo. 9 sekuntia eroa. Ja kouluspainoa Vainion perä pääsi 30 sekuntia edes kärkeä, mutta aikaa on yli 20 minuuttia. Eli 2 erällistä vielä joutuu ajamaan. Eli ei ihan helpolla pääse pojat tässä hommassa. Into this race with 3 minutes remaining. And the running order is 1, 2, 3, 4, 5, 6,
11 minuuttia leikyt tätä erää. Aikinen Heikkilä, Vainioperä, Paasikivi, Korhonen, Mustamäki, Härmälän järjestys. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että taistelupareja on arkipaikassa, että Heikkilä on 13 sekunnin päästä kaikisesta. Se on pari suurta virhettä ja se on tättä räärä. And the running order is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja Mustamäki, jota kohta tulee Korhonen siihen takaluukkuun kiinni. Korhosella on kauhea menohalu. Nyt on äärämällä katolla. Pääsuora päällä, pääsuora pää. Siellä on pikkasen kuppi. Jouni Hiltunen auttoi syrjille ja Antti hoi homma hienosti. Luopas vaan ihmisen vedet päälle. Vedet. Jäljellä 16,5 minuuttia, se on paljon se. 5, 6, 7. Jees, kohta lähelle ja puoli väliin ja Marko Laitinen, Pekka Heikkilä. Vaikilta pääsee, Pikku Koronen, Luo Mustamäki, Antti Hermanen järjestys. Ja taistelu paremmin, ja ei käy olemaan. Tällä hetkellä juurikaan. Paitsi, tässä kohta on sanotaan kuin puolet ajamatta, niin puolet voi kääntyä asiat ihan päälaelle. Härmälä Antti saa jostain kauhean boostin, niin siellä pyyhkii tuosta yhtäkkiä Laitisen Marko kiinni ja pyyhkii pöytä. Nyt just tavallaan, kun pääsin sanomaan, niin Laitinen pääsee Härmälästä ohitse. Tilanne tähän hetkeen muuttumassa vielä. Heikkilä ero tällä hetkellä 19,6 sekuntia. Vähän kapeena äskeisen kierroksen, että Pekka haluaa vielä taistella tämän kilpailun voitosta. 14 minuuttia peliaikaa jäljellä. Se on paljon se. Amerikan vettä huulien väliin rupeaa juttu kulkemista. Se on Marko Laitinen kärkipaikalla ja tänään voittaja saa 50.247.35. Me katsotaan niitä sitten tuossa 13 minuutin kuluttua, kun aikaa tulee maaliin. Vielä tällä hetkellä näyttää siltä, että Laitinen on tänään päivä auringossa. Kuivankelin testi on tehty, mutta märällekelille tultiin. Marko Laitinen numero
2-3 johtaa tällä hetkellä kilpailua. Tuplahyttästi siihen kolmoseen ja kaarteeseen ja iso hytty. Sillä ei välittömästi tällä kertaa pääse millään yli ykkösellä, koska se on siihen väärin rakennettu, mutta korjataan sekin jossain kohtaa, kun joulu tulee. Kakkospaikalla, numero 31, Violetti Keltainen, Pekka Heikkilä. Autona Elko Brax. Kakkospaikalla ja tällä hetkellä tällä ajolla on menossa mestaruutta kohti. Kakkospaikalla Vainioperä Pasi. Vainioperä Pasi ajaa laina autolla. Joka auto on valkoinen, missä on punertava oranssi keula. Ja sitten nelospaikalla Jani Paasikivi. Kelta valkoinen auto, numero 33, ja täällä muista, ei ihan varma ole. Se on 32, jompikumpi. Ja sitten Mikko Korhonen, tämä vihreä paholainen tuolla vitospaikalla. Juha Mustamäki, kelta-puna-valkoinen auto. Nyt Juha Mustamäki tieto, että tulee Pekka takaa, eli Pekka pääsee näin siitä hienosti ohi. Ja nyt se on just näin hienosti pääsee ohi, kyllä kiitos. Lopuksi siellä lähtö tapahtuu selkeästi länsiterminaalin altaassa. Marko Laitinen, Vieletkaa, Pekka Heikkilä kakkospaikalla, tilanne ei tuttunut mihinkään sen suhteen. Kolmospaikkaa pitää Vainioperä Pasi, nelospaikkaa Paasikin, vitospaikkaa Korhonen, kutospaikkaa Mustamäki ja seiskapaikalla Härmänen Saarinen on tässä siis vielä. Jaha. Selkeästi Marko ottanut vauhdista, kun 8 minuuttia tällä hetkellä mennään aina köyhätelun porsaa sinne toisenaan. Pyritään mahdollisesti muuttamaan hiukan. Ja siitä on tulossa vieraillinen tähtiä naapurimaistamme. Elikkä mahdollisesti Virosta ja sitten uutena tuttavuutena meille suomalaisille. Suomi-Ruotsi ja maaottelu mahdollisuus. Sieltä tulee 4 yliopistosia ja tuttuluokan autoja sitten. Ja sitten he laitetaan suomalaisille kilpailu. Rampoten Maria, Last Man Standing tyyppinen heikous. Ja Marko Laitinen, ja Pekka ei laittanut taas kiinni päin vähän, mutta ero on noin 21 sekuntia. Marko Laitinen, 2 minuuttia lähdetään ja heittää tätä
asetetaan taas välinen 90 päässä. Ja sitten näköjään Vainion perän käsi on viipinyt hiljaksi sinne taakse. Noin 80 Uskomäinen kirjoitu, että siellä tulee kohta Laitinen Vainion perä. Ja nyt on yksi altupoikia, se on Härmälä. Härmälläksi tieto, että sieltä tulee takaa sitten. Nyt Mustamäki Härmälä antaa tilaa, että tulee Laitinen takaa. Jeppat siinä Pykkä, hei! Ja onko niin, että Antilla ja Mustamäellä on vääntö? Tiedoksen verran eroa, eikä ei ole vääntöä siinä. Oi, nyt lähti Antti noin ohi ohi tuohon kurviin. Pääkurvi, että sen jälkeen ohi. Elfini Tonihan veti joskus toinen sellaisen pompo, että tuli kahden metrin korkeudessa se auto. Ja se tauli on pitki pohjalta. Minuutin verran peliaikaa jäljellä tässä puolen tunnin rykäsystä. Ja tahti on hieman hidastu, että kierroksella on tullut kaikkien tolleen, kun saanut tulos. Mutta sanotaan sitä, että tämä ei ole niin helppoa. Jos joku väittää jotain muuta, niin ei kun on ostaa vesteen ja pelitä Rieselit tai Viisaaren ja tulee koittamaan. Hirvittävä tästä kouhilla. 30 sekuntia. 30 sekuntia. Marko Laitinen, Pekka Heikkilä, Vainion perä Pasi, Jari Paasikin, Vikki Koronen, Juha Mustalaki, Antti Härmälän järjestys. Ja näillä läppäisillä mennään melko varmasti loppuun saakka. Ja kohta englantilainen seka sanoo, että finish your tehtävä. Elikkä finish your kierros. Heikkilä Pekka kakkosena maaliin. Matti Härmälä seitsemäntenä. Ketä on seuraava? Marko Laitinen voittajana tänään maalissa. Jari Paasikivi neljäntenä tänään maalissa. Ja Vainion perä Pasi kolmantena ja Mikko Kolonen ja Oma Mastomaki kun tulee viivan ylitte, niin se on sitä myöden sitten naputunut tämä erä. Vainion perä Mustamäki ja odotetaan Mustamäki erään, niin sitten kaikki. Kaikki liikuvat olet maalissa ja tänään voittajana selvinnyt Marko Laitinen.